meni Kaarnijärven kanssa naimisiin, että mistä se sitten, mutta kuitenkin. Alustujilla niska. Niin tota, että siis mä oon yrittänyt saada selville. Can you make any videos with it? Yeah, I can make it. You can make a video. I don't know if you can make a video. Se on vähän hankala hakea niitä siis. Mä oon löytänyt sen Kristiinan lapsia, oli Paul, mikä oli Paavo, joka kuoli. Sitten oli Matti ja Mikko. Ja sitten oli Anna-Mari ja sitten oli niitä, ketä niitä oli sitten. Mutta mulla on ne niin jossain tallella nämä kaikki. Sitten se arvotus sieltä, se Anna-täti, joka muutti Amerikkaan 1893 sen Petterin kanssa. Petteri Kopran kanssa. Et sitä häntä mä en niinku ole löytynyt, että onko se niinku todellakin siis tämän onko se sen Kristiinan tytär ja sen Daavetin tytär. Vai onko se jotain ottolapsia tai mitä. Mut kuitenkin siellä Amerikassa niillä oli monta niitä lastenlasta. Et siellä oli Suomessa syntyneitä. Ja sitten oli, siellä syntyneitä ja ne viimeksi syntyneet, nämä Hilda ja Helen. Hilda oli vissiin viimeiseksi. Ja ne kävi Suomessa silloin 70-luvulla. Ja täällä näin. Mut sitten niin, tuollahan on tuo Rautajärvellä, kato, on se Vuoriset. Ja sitten se oli se Hautamäen Saima kanssa on ollut hippeläisiä. Että nekin on sukua meillä siis. Että sieltä, et niitä on niin paljon näitä, näitä sitten. Tausta ikkuna. Joo, mä muistan silloin, olisiko äitis 90 täyttänyt. Joo, ne kävi täällä. Joo, ne molemmat, Sirkka ja Veikko. Joo, kyllä. Ja ne lähettää joulukortin aina sitten, että et sieltä tulee. Joo. Tulee sitten ja ne kertoo, että ne asuu, jostain mä kuulen, että ne on Espanjassakin asuu. Joo, mutta silloin nyt, odotapas nyt. Oliko se niin, että tyttöjä on kaksi? Mä vähän huonosti muistan etunimiä. Onko kaksi? No kun mä ajattelin, että olisiko se Sirkka ja Veikko. No niin, no kuitenkin.